Tagomon Business-luokka. Tarjoilu aloitetaan hetken kuluttua. Hannu Aaltonen, tervetuloa Tagomo Business-luokka podcastiin. Kiitos. Kiva, kun pääsit tulemaan. Mikä ettei. Me puhutaan yrittäjyydestä ja sä oot toiminut yrittäjänä yli 30 vuotta mun tietääkseni. Joo. 1990 toukokuussa aloitin itsenäisenä. Sitten tulee sitten 33 vai? Niin. Ja oot ollut sitten kauppiaana. Ootko ollut koko ajan kauppiaana? Joo, silloin 90 alkaen niin muutin Raumalle ja heti aluksi täytyy sanoa, että mustahan ei pitänyt kauppias tulla. Itse asiassa mä en ollut kiinnostunut yhtään kauppiashommista ensin. Että... Mikä susta piti tulla? No, mä olin aina kiinnostunut kaikista noista mainostoimistohommista ja viestinnästä ja markkinoinnista. Ja se oli vähän niin kuin semmoinen juttu. Mutta siihen liittyy semmoinen tarina, että miten mä ajauduin kauppiaksi. Niin totta kai kun suvussa on kauppias, mun isä on ollut kauppias, isänveli on ollut kauppias, isääiti on ollut kauppias, serkku on ollut kauppias. Meillä on niin kuin kauppias suku. Kyllä, mutta sitten mä yritin tuonne kauppakorkeaan opiskelemaan, enkä päässyt silloin ekalla kerralla ja sitten jäin sitten töihin niin kuin tuohon kotiin, mutta sitten mulla oli semmoinen käännekohta tuli sitten, missä mä oikeastaan sitten aloin tätä kauppiashommaa miettiä, niin mä olin jossain markkinointiseminaarissa tuolla Brysselissä, muistan vielä 84 vuonna. Ja sitten siinä samassa illallispöydässä istus kaveri, jolla oli yhteydet Amerikkaan semmoisen firman kuin Supervalue, joka oli maailman suurin elintarvikealan tukkuliike siihen aikaan. Okay. Ja tutustuin tähän kaveriin ja sitten hän soitti siinä muutaman viikon päästä, että haluaisinko mä lähteä sinne niin kuin Amerikkaan niin kuin opiskelemaan tätä kaupa-alaa. Ja sitten mä mietin, että en mä sinne lähde, että ei mulla ole kiinnostusta. Ja sitten se jäi kuitenkin tuohon päähän sillä tavalla, että kun oli elämäntilanne siinä kohtaa semmoinen, että kun mä oon syntynyt 62, niin 84, 85 oli vielä tämmöinen, että haki vähän, että mitä tässä nyt sitten alkaa tekemään. Ja sitten mä aloinkin miettiä, että okei, tämä voikin olla tämmöinen once a lifetime tilaisuus, että ei kannata tätä ovea jättää, niin kuin, kun se oli auki, niin ei kannata jättää sitä niin kuin käyttämättä. Ja siitä sitten niin asiat eteni aika äkkiä, että sitten mä olinkin sitten 85 huhtikuussa sieltä sitten Supervaluella tämmöisenä kansainvälisenä harjoittelijana, eli kävin niitä heidän kursseja ja sitten asuin 3 eri kauppiaan tykönä ja yhden tukkuliikkeen johtajan tykönä sen aikaa. Vuoden verran kaikkinensa siis sitten meni. Mutta tämä ei ole ilmeisesti mikään normaali polku. No ei. Kauppiaaksi. Ei, että kyllä se ja sitten siitä sit niinku ajauduin sitten uudelleen sitten, että alkoi tämä kauppahomma kiinnostamaan. Se oli tämmöinen sattuma. Okei. Onko sinulla tänä päivänä sieltä jotain semmoisia oppeja tarttunut, jota sä edelleen hyödynnät? Joo, ja se mikä on ollut niinku mahtavaa, että mähän olen rajannut sinne meidän henkilökuntaakin ja meidän kauppiaskoulutettavia ja muuta, että mulla on yhteydet sinne edelleen, että siellä on edelleen näitä tyyppejä, jotka oli silloin 80-luvun puolessa välissä ja duunissa, niin ne elää vielä ja ovat just eläköityneet tai eläköitymässä viimeiset. Mutta joka vuosi käytännössä käyn siellä ja pitän yhteyksiä. No onpa mielenkiintoinen. Joo. Onpa mielenkiintoinen. Mä oon ajatellut jotenkin, että kauppiaskoulutus tulee suoraan jostain niin kuin ketjulta ja se järjestetään paikallisesti täällä, mutta kai semmoistakin sit vaihtoehto on. Joo, ja se pitää ollakin sitten, että jos lähtee tähän meidän systeemiin, niin pitää käydä nämä meidän tämmöiset niin kuin koulutukset läpi. Mutta se oma uravalinta meni niin kuin sitä kautta, että siinä kohtaa tuli se valinta, että hei, tämä onkin mun juttu. Että. Niin. No sä laitoit kaiken peliin heti alusta asti. No joo, ja sitten tietenkin kun meillä on tämä systeemi, niin kun alkaa kauppiaksi, niin tämähän on aika pitkä tie. Että mulla on nyt, mä oon itse kiinnostunut kauppiaskouluttamisesta, eli mulla on 14 kauppias tällä hetkellä menossa, ketä mä koulutan. Okay. Että niitä on nyt se 3-14 lähtenyt tästä jo koulutettuna meiltä, ja tämä on semmoinen urapolkusuunnitelma aika tarkka, mitä tässä tehdään, mutta se vaatii aikaa hirveästi, että jos lähtee tähän hommaan, niin siinä täytyy niin kuin miettiä vähän pitkällä tähtäimellä näitä asioita. Niin. Mitä jos sanotaan nyt niillä, ketä ei vielä tiedä sitä, että toimit tuossa Kupittaa City Marketissa kauppiana tällä hetkellä, ja kuinka kauan tämä Sittari on ollut? Sittari avattiin 72, että 50 vuotta tuli viime syksynä. Ja Kupittaa on ollut sulla nyt?
23 vuotta. 23 vuotta, joo. Mitä tämän kauppiasuran aikana, jos me puhutaan jostain semmoista yksittäisestä onnistumisesta, niin osaatko sä nimetä jonkun tietyn, kun nyt muistuisi mieleen, että tästä tuli se onnistuminen, mistä tuli iso käännös? No epäonnistumisia mä voisin niistä kertoa paljon enemmän. No aloitetaan niistä, vai otetaanko ensin onnistuminen? No joo, otetaan onnistumiset. Mun mielestä tärkeä juttu niin kuin itsellä on ollut se, että aina kun on se ovi ollut auki, niin on käyttänyt se mahdollisuudet. Joo. Se mä näillekin, ketä on koulutettu maailmassa, että aina pitää, jos joku tarjoaa jotain, niin pitäisi katsoa se, että jos lähtee niin kuin sillä ajatuksella, että mä en nyt lähde tähän juttuun, niin se voi olla se virhe. Että jos niin kuin uran kannalta tai tekemisen kannalta olisi niin kuin fiksua oppia uusia asioita tai tarjotaan jotain mahdollisuuksia, niin niihin vaan kannattaa tarrautua. Että esimerkiksi yksi, mikä on iso asia, on se, että meillä on tämä, että ei saa olla paikkakuntakohtainen. Niin kuin mä tiedän, että Keskollahan ei ole semmoista sääntöä, että sun pitää lähteä niin kuin muualle, mutta käytännössä se vaan on näin, että sun pitää olla valmis muuttaa paikkakuntaa ja sit sä pääset niin kuin vähän niin kuin nopeammin eteenpäin. Okay. Että näyttää olevan niin, että jos esimerkiksi sanoo niin, että mä haluan vaan olla Turussa kauppiana, niin voi olla aika pitkä odotusaika. Niin. Että ne, jotka lähtee vähän muualle, niin saamaan kokemusta ja irtaantuu tästä Turun niin kuin alueesta, niin näyttäisi olevan niin, että pääsee nopeammin eteenpäin. Niin. Se on iso panostus. Ja se on tietenkin se onnistuminen sitten, jos nyt sanoo, että mikä on ollut oman uran kannalta niin kuin kaikista tärkein, niin 92, kun mä muutin Lahteen ja Kesko tarjosi sitten, sinne avattiin valtava iso uusi kauppapaikka City Market Launelahti, mikä oli siellä niin kuin tosi iso, niin siinä meni kaikki niin kuin ihan kohdalle, että me saatiin tosi hyvä henksu sinne ja valtava markkinaosuus heti, että muista, kun siellä oli budjetti 120 miljoonaa, siis markkaa, oli eri valuutta silloin, niin me myytiin sitten kananmunan 160 miljoonaa, niin se lähti niin kuin kauheasti lentoon ja siinä moni asia meni niin kuin tosi hienosti. Mutta. Joo. Sä muutit Lahtiin, muuttiko perhe perässä vai koko jengi? Koko ajan perhe muutti sitten mukana. Mukana, joo. Raumalla mentiin 2, mutta sitten siellä syntyi eka poika ja sitten toinen poika ja tytär syntyi sitten Lahdessa. Että. Niin. Mutta sitten toihan tietenkin myös aikamoinen niin kuin koko perheen juttu, tämmöinen kauppiasyrittäminen, että muutetaan niin kuin yrittämisen perässä paikkakunnalta toiselle. Niin. Joo, ja se on just vähän haasteellista, kun sulla ei ole mitään tukiverkkoa siellä oikeastaan sitten, kun sä muutat vaikka jonnekin paikkakunnalle, missä ei ole mitään, ja sitten vaikka 3 pientä lasta, ja sitten kun tuli joku koulussa flunssa-auto tai jotain vastaavaa, niin kyllä se sitten vähän joutui miettimään, että hetkinen, miten tässä nyt hoidetaan, kun ei ole ketään mammaa tai mummoa, kenellä soitellaan. Että. Ihan varmasti. Ja mä oon aina sanonut, että mä en pärjäisi viikkoakaan ilman mun äitiä mun lasten kanssa. Että kyllä se tukiverkko, niin kuin, että se on todella tärkeä. Mutta kaikesta selviää. Niin, varmasti selviää. No mä olen joskus lukenut semmoisen artikkelin, mä ajattelin, että mahtaisiko se nostaa tämän, mutta kun et nostanut, niin mä haluan kysyä tästä aiheesta. Tämmöinen oikean käden kierto oli joskus jossain jutussa, ja mä käytän itse sun kauppaasi yhtenä kauppana, käyn tietty muissakin, mutta kun isommat ostokset teen, niin käyn sun kaupassasi. Ja kun mä luin sen artikkelin, niin sen jälkeen mä tajusin sen, että kun esimerkiksi on jonkin verran syönyt semmoista mandariinirahkaa valmis purkissa olevaa, niin se oli siinä vasemmalla puolella ja nyt ne on siirtynyt sinne oikealla puolella. Niin kuin iso juttu tämmöinen yksittäinen niin kuin kaupan modaaminen voisi liiketoiminnassa olla? No tämmöinen kaupan virittäminen, niin varmaan niin kuin asiakas ei oikein näe sitä, mitä siellä kaupassa tapahtuu, niin kuin, ja miksi jotkut asiat on niin kuin ne on. Ja ei varmasti. Kyllä niillä on aina joku tarkoitus. Että mä voisin tässä kierrosta nyt oikeastaan puhua, että otetaan nyt esimerkiksi, että onko niin kuin vasemman käden vai oikean käden kierto, niin tämä ei perustu mihinkään niin kuin akateemiseen tutkimukseen eikä mihinkään, mutta mä oon ajatellut siltä tavalla, että 92% ihmisistä on oikeakätisiä, jotenkin niillä on luonnikkaampaa ostaa oikealla kädellä. Ja sitten vasemmalla kädellä on noin niin kuin vähemmän niin kuin periaatteessa niin kuin ostomahdollisuuksia. Jotenkin aivot niin kuin jakaantuu näin. Ja nyt kun me tutkittiin hiukan sitä, että jos me katsotaan Suomeen vaikka menestyviä päivittäistavarakauppoja, niin valtaosa menestyvistä kaupoista on oikean käden kierrolla. Okay. Ja tässähän on hyvä esimerkki yksi meillä Turussa, että tuossahan oli aikanaan toi Manhattan kauppa, jossa tehtiin remonttia ja siellähän vaihdettiin oikean käden kierto vasemman käden kierroksi, niin sen jälkeen alkoi vaikeudet. Ja että on ihan tämmöinen konkreettinen esimerkki, että se kierron vaihtaminen, että sen takia me ollaan esimerkiksi Kupittalla, me ollaan tosi
pieteetillä tehdään muutokset ja me ei pyritä koskaan muuttaa niitä perusfundamentteja siellä kaupassa, että me säädellään niin kuin tavaroiden paikkaa, mutta sitä peruskiertoa, niin sitä mä en lähde muuttaa ollenkaan, koska tänä päivänä ihmiset haluaa, että ne löytää tavarat nopeasti ja muuta. Toinen asia, mitä me tehdään tietenkin koko ajan, että meillä on sellainen tapa, että me otetaan 6 vuotta taaksepäin, katsotaan niin kuin markkinakehitys jostain tuoteryhmistä, että kun meillä on rajallinen määrä tilaa, niin sun täytyy koko ajan optimoida se tila, että mihin se tila käytetään. Niin katsottiin esimerkiksi muutama vuosi sitten, että mehukannut on semmoinen, siis nämä tämmöiset mehukatit, nämä perinteiset kannut, mitä jokainen perhe on aikanaan käyttänyt, niiden menekki on niin kuin ihan niin kuin pudonnut, ja sama tämmöiset mehut, nämä tiiliskivimehut lämpimästi myytävät. Jos me katsotaan 6 vuotta taaksepäin, niin niiden myynnin osuus on koko ajan laskenut. Okay. Tätä tietoa me käytetään siihen, että miten me viritetään se kauppa, että mille tuoteryhmille me annetaan niin kuin lisätilaa. Että esimerkiksi tuoremehussahan on käynyt niin, että ihmiset on alkanut ostamaan paljon näitä kylmästä myytäviä, näitä laadukkaampia mehuja. Ja sitten se täytyy vähentyä sieltä tietenkin sieltä lämpimällä puolelta. Ja sitten mietitään, että no mitä sinne tulee. No nyt esimerkiksi me nähdään, että Tex-Mex-tuotteet esimerkiksi tällä hetkellä kasvaa ihan älyttömästi. Niin me siirretään heille sitä tilaa tai tälle tuoteryhmälle niin kuin lisää tilaa ja otetaan joltain pois. Et se on sitä jatkuvaa virittämistä. Mutta kuluttaja ei välttämättä sitä huomaa, mutta me tehdään sitä kyllä nyt ihan säännöllisesti. Joo, no ei huomaa, mutta nyt kun sä sanot nämä kaikki, niin kun mä etin omaa niin ostamista tottumista, niin kyllä mä olen siirtynyt ostamaan kylmästä sitä laadukkaampaa tuoremehua. Että tämä on niin kuin ainakin mun niin kuin ostajakokemus, niin kuin käyttäytyminen, niin menee just noin kuin sä oot sanonut. Joo, ja toi kauppahan on niin kuin ihan valtava mielenkiintoinen. Että jos ajatellaan, että 2006, tai mennään vielä niinkin kauas kuin 1992, kun tämmöinen iso kauppa avattiin, niin siellä oli 6000 tuotetta valikoimissa. Niin tänä päivänä meillä on niin kuin saman kokoinen kauppa, niin 38 000. 2006 oli 16 000 ja nyt on 38 000. Mä luulen, että meillä on varmaan Suomen suurin valikoima tällä hetkellä, mitä missään kaupassa on nyt. Että se on niin kuin valtava muutos ollut tässä niin kuin vuosien saatossa, mitä on tapahtunut. Mutta te seuraatte sitten dataa samalla tavalla. Me seurataan markkinoinnista dataa, ostokäyttäytymistä dataa, verkkokaupoissa seurataan dataa, mutta samalla tavalla katsotaan dataa siis siellä teidän arjessa ja sen datan perusteella tehdään sitten ne päätökset. Joo, mutta sitten mulla on vielä tämmöinen henkilökohtainen, kun mulla on vähän tämmöinen slogan, mitä me käytetään, pitää olla matikka 4 ja uskonto 10, jotta pärjää kaupassa. Niin me ei tehdä pelkästään ihan sen datan perusteella ja semmoisia kylmiä päätöksiä, että jätetäänkö joku tuote pois tai ei. Niin meillä on enemmänkin hävikkimittari. Eli jos tuotet myydään vaikka joku punainen elintarvikeväri, jos sitä menee 20 kappaletta vuodessa, niin taloudellisin perustein se pitäisi poistaa valikoimista. Mutta mä ajattelen taas henkilökohtaisesti niin, että jos se rouva Putkonen tarvii sitä kerran 3 vuodessa vaikka leivontaan punaista elintarvikeväriä ja se tietää, että se saa sen meiltä, niin se voi ratkaista sen, että se käy meillä jatkuvasti ostoksilla. Eli meidän tärkein mittari on hävikki, että jos tuotteesta alkaa tulla hävikkiä meille, niin sitten me poistetaan se valikoimista, mutta ei välttämättä sen takia, että se myy huonosti. Niin kuin. Joo, toi on niin kuin asiakaslähtöistä tekemistä. Miten onko tekoäly tullut teille jotenkin kaupalalle? No on, siis se alkaa nyt tulemaan pikkuhiljaa ja esimerkiksi just viime viikolla ollaan mietitty näitä, että mihin kaikkien tekoäly voi niin kuin vaikuttaa ja kyllä nyt esimerkiksi meidän budjetointiin, työvuorojen suunnittelu ja näin, niin siellä on itse asiassa nyt jo meidän uusimmissa malleissa alkaa tekoälyä käytetään, että se tekee ehdotuksia esimerkiksi henkilökuntamitoituksesta ja arvioi myyntiä, niin. Että se on nyt, alkaa olla tätä päivää jo. Joo. No miten sitten, kun sanoit tuon epäonnistumisen, että niitä voisit kertoa vaikka ja kuinka, niin... Kyllä semmoisia tunnettuja oikein on, että esimerkiksi silloin 2003, kun avattiin Kupittaa laajennettuna, niin pidettiin pieni saunailta tuossa vähän mainosporukan kanssa, suunniteltiin, että miten me saataisiin semmoista mainontaa aikaiseksi, että varmaan huomataan, ja sitten me pistettiin tuommoinen Turun Sanomien etusivuilmoitus, että halutaan nostaa Ahvenanmaa parkkipaikassa. Siitähän tuli ihan hirveä härdeli, että niin, muistan, siellä saunaillassa oli ihan oikeasti hyvä se mainos, mutta sitten kun se oli aamulla Turun Sanomien etusivulla, ja sitten mä katselin, että voi vitsi, että nyt lähti kyllä vähän keulimaan, että tämä ei nyt näytä kauhean hyvältä, ja sitten mä ajattelin, että mä soitan Keskon pääjohtajalle sitten, mä ajattelin, että tästä tulee kyllä nyt sanomista, kun sehän käyty kieliasiaksi sitten, niin, ei ikään kuin.
meidän ajatushan oli niin kuin kertoa, että meillä on niin vähän parkkipaikkoja, että me tarvittaisiin lisää parkkipaikkoja, että valitellaan sitä ja se oli se niin kuin juttu. Kyllä. Ja mä soitin sitten Keskon pääjohtajalle aamulla, että nyt voi olla, että tulee vähän. Ja mä muistan, kun hän sitten sanoi, joo, että aina roiskuu kun rapatat. Mutta vielä ei ollut, hän sitten soitti Ahvenanmaan maaherra ja siellä Styräsen hallituksen puheenjohtaja ja kaikkea. Mä sain pelkästään 150 mailia silloin tämmöistä, niistä ei ollut yksikään kannustavaa. Muista silloin illalla kyllä olisi voinut niin kuin vajota maalle, että tämä ei ollut hyvä. No se mikä siinä oli hyvä, että me päästiin julkisuuteen, me päästiin kaikkiin niin kuin Maikkarin uutisten niihin kevennyksiin. Levisikö se niin paljon? Hesariin ja Kauppalehteen ja saatiin mediasta kyllä tilaa, mutta vanha turkulainen yrittäjä Jummi Vihantoha sanoi aina, että ei se ole tärkeää, että mitä sanoo, vaan se, että pääasia, että puhutaan. Ja niin. Mä sitten ajattelin, että näin se vaan sitten on. Mutta näin jälkeenpäin se ei ollut ihan hyvä juttu. No miten niin vastasitko kaikki niin 150 mailiin? Joo, sitten me vastataan ihan kaikkiin muutenkin. Meillähän tulee esimerkiksi asiakaspalautteita tulee tänä päivänä. Meillä tulee noin 7000 vuodessa. Oho. Ja sehän on päivää päälle. Siis vähän päivästä riippuen 15-20 palautetta per päivä, mutta me vastataan jokaiseen. Itse asiassa me ollaan varmaan Suomen ennätys siinä, että meillä on vastaamisaika tällä hetkellä ihan taitaa olla joku puolen tunnin paikkeilla. Wow. Ja siinä on mukana ne palautteet, kun tulee öisinkin. Että kun me lasketaan sitä keskimääräistä vastausaikaa, niin ollaan tosi nopea. Kyllä me vastataan kaikkeen, mutta harmittelin tietenkin silloin tätä kyseistä keissiä, niin se oli vähän. No, meidän myynti nousi sinä vuonna kyllä muistaakseni 40%, että jos katsotaan, niin se ei ollut taas huono siihen nähden, mutta tästä on siis aikaa nyt sitten yli 20 vuotta. Joo, mä en muista tällaista. Niin pari vuotta sitten mä olin Ahvenanmaalla siinä Marjahamnassa istusin ja söin lounasta, niin yksi ihminen käveli, että tuli se ededy, kysyi, että oliko se sä nyt se Turun kauppias? Mä sanoin, vieläkin tunnistin sitten. Vielä tuli tarina. Niin. Ei se välttämättä aina kuitenkaan ole niin, että kaikki näkyvyys on hyvää näkyvyyttä, mutta toisaalta ei tuossa nyt ketään nyt varsinaisesti loukattu. No ei, mutta tietenkin kun se kääntyi kieliriidaan. Niin. Sitten tuli tämmöinen kieliasia, että mullehan tuli ihan hirveästi palautetta. Sitten nimenomaan ruotsinkielisiltä. Ne koki se jotenkin loukkaavana. Totta kai, ja se oli niin huono juttu. Mutta siitä selvittiin ja eteenpäin. Mä haluan puhua tässä podcastissa myös, kun tätä yrittäjät, toivottavasti ainakin yrittäjät kuuntelee, niin riskin ottamisesta. Niin millaisia riskiottoja olet joutunut ura-aikaa ottaa? Joo, tämä on mielenkiintoinen aihe ylipäätänsä tämä riskin ottaminen, kun semmoinen kuin yrittäjäriski on ja sille ei voi mitään, että se täytyy aina ottaa. Mä seuraan tuossa aika paljon näitä nuoria nyt, siis meidän alan yrittäjiä, ja sitten mä tuossa seuraan läheltä nyt esimerkiksi Boost Arena, mikä nyt on Turussa, tämä uusi liikuntahalli ja systeemi, eilen tapasin ne kaverit, niin aika monta kertaa sitten mainittiin sana yrittäjäriski, että kaikkea ei voi pelata aina varman päälle, ja sitten on ehkä niin, mä en tiedä voisiko sen sanoa, että se on jopa sääntö, mutta että jollei tule välillä niin kuin pataan, niin ei ole yrittänyt tarpeeksi. Että kyllä niitä rajoja täytyy yrittää niin kuin katsoa, että missä menee raja johonkin asiaan. Ja harva yrittäjä selviää niin, että ei tule koskaan mitään niin kuin ekaa tai epäonnistumisia. Kyllä se vaan täytyy, se kuuluu tähän hommaan. Onko sulla jotain semmoista, pystytkö nostaa itsellesi jonkun yksittäisen konkreettisen riskin, mikä on? No ehkä se on oman toimialan ulkopuolella, mutta esimerkiksi mä oon joskus lähtenyt semmoisiin hommiin mukaan, mitkä niin kuin sijoitusmielessä tai mitkä ei ole niin kuin omaa toimialaa ollut, ja sitten aika paljon tullut kylmää kyytiä niistä, että vähän niin kuin nyt on aika tarkkana siitä, että jos lähtee johonkin mukaan, niin mihin lähtee. Ja sitten se, että mä ainakin itse niin kuin päättänyt, että jos on joku asia, mitä mä en itse ymmärrä yhtään, niin en mä lähde semmoisiin hommiin mukaan. Joo. Että aika useasti pyydetään esimerkiksi tulemaan mukaan joihinkin yrittäjiin tai startuppeihin tai yrityksiin, niin sitten mä kieltäydyn ihan kaikesta semmoista, mitä mä en itse niin kuin ymmärrä. Että jos jonkun täytyy selittää mulle, että joku asia, miten tämä toimii, niin mun mielestä se on liian vaikea sitten jo asianakin. Niin. Se on varmaan ihan hyvä linjaveto. Se oli toi Boost Arenan nostit tuossa, käyn itse myös Boostilla, niin mulla on jotenkin pistänyt silmään ne nuoret yrittäjät,
niillä on niin kuin hyvä tekemisen meininki siinä mutta tiskillä. Ne on niin mahtavia kavereita. He on siis kaikki töissä niin kuin päivittäin muissa töissä ja korkeakoulupoikia kaikkia. Ne on ihan fiksuja kavereita, mutta on hienoa nähdä, kun ne heittää kroppaa peliin. Helmina, mun mielestä tosi hieno idea esimerkiksi siinä, että nyt kun ne avasi sen kesällä, niin he otti hiukan lomaa töistään ja ennen kuin he on palkannut yhtään ihmistä sinne, niin ne on tehnyt itse niitä muutaman kuukauden niitä hommia, jonka seurauksena niin sitten kun sä alat ostamaan niitä palveluja, kun sun täytyy kuitenkin palata töihin, niin sä tiedät, mitä se on. Et mä muistan hyvä esimerkki, kun meillä on se toinen kauppa tuossa Aurioilla, se Föri kanssa, niin mä ajoin joku viikon verran itse sinne, kun se avattiin, niin meiltä viedään joka aamu Kupittalta niin patongit ja tämmöisiä keittiötuotteita sinne, ja mä katsoin, että tämä vie 7 minuuttia, kun se ajaa tosta, ja sitten kuorvanpurku siihen 15 minuuttia sisältäen heipat henkilökunnalle, sitten paluaikat, se on noin 45 minsaa. Ja sitten meillä oli eka palaveri, niin sitten joku meidän kuljettajista sanoi, että tähän menee 1,5 tuntia. Mä sanoin, että se voi pitää varmaan paikkansa, mutta mitä sä se 45 minsaa teet, kun se työ vie sen 45 minsaa, että jos se vielä 1,5 tuntia, ei mulla muuten mitään väliä, mutta mihin se käytetään. Et sen takia on niin tosi tärkeää, että itse on kädet savessa, ainakin silloin tällöin, niin osaa niin ottaa kantaa siihen työhön, että miten tämä hoidetaan. Joo, toi on hyvä niin nosto, ja se kyllä näkyy siellä boostilla, ja on kyllä hienoa kuulla, että säkin teet sitä edelleen sitä hommaa, ja niin mekin yritetään niin kuin yhtiökumppanin kanssa, että tekisi niitä kaikkia duuneja siellä yhtiössä säännöllisesti. Mun mielestä se on aika hyvä oppikin niin kuin yrittäjille. Joo. Että vaan silleen sä voit tietää, mitä siellä oikeasti niin kuin tapahtuu ja kehittää sitä hommaa. Toi riskiotto, epäonnistunut onnistuminen on käyty läpi. Meillä on vielä semmoinen teema edessä, kun yrittämisen hinta on ollut tässä podcastissa. Ja se, mitä mä oon sillä sit hakenut, niin ehkä tässä on vähän jo viitattukin siihen, ainakin mulle niin kuin, yksi, minkä nostit, että perhe on mennyt sun perässä ympäri maakuntia, niin totta kai siinä on yksi tämmöinen yrittämisen hinta, mutta miten muuten niin kuin perhe-elämässä, taloudellisesti, terveyspuolella, onko yrittäminen maksanut myös siellä puolella sulla jotain? No joo, on maksanut tietenkin. Perhesuhteetkin on vähän muuttunut tässä vuosien aikaa niin, ehkä jos nyt katsoo taaksepäin, niin silloin kun olisi pitänyt olla enemmän läsnä kotona, niin ei varmaan ole ollut. En ole valitettavasti pystynyt olemaan se isä, joka vie koko ajan lapsia harjoituksia ja seisoo siellä jäähyaitiossa, niin kuin muut vanhemmat viikonloppuisin harrastuksia tukemassa. Et siinä kohtaa, niin kun pitää valintoja tehdä ja kaikkea ei voi tehdä, niin sitten se on jäänyt perheen äidin huoleksi niin aika paljon kodin pyörittäminen. Et tietenkin nyt kun ikä tullut lisää, niin jos nyt saisi uudelleen valita asioita, niin tekisi aika montakin asiaa toisin. Mutta sitten taas, niin kun on sen tyyppinen, niin kun on, niin ei sitäkään nyt kannata väkisin alkaa muuttamaan. Sekin voi tuntua sitten mennä epämukavuusalueelle, jos et sä saa olla semmoinen kuin sä oot. Työn tekeminen on mulla ollut aina tärkeää, että tehdään töitä. Ja mä muistan esimerkiksi silloin, kun kaupat oli sunnuntaisin kiinni, niin aika useasti sunnuntaina, niin mä olin sitten tekemässä paperitöitä, kun ei puhelimet soinut eikä muuta, niin sai tehty kaikki laskutuksia ja muuta vastaavaa, joka oli tosi tärkeä työtä. Et en varmaan ole ollut semmoinen niin kuin paras isä. Se on huono. Mutta katsoo jälkikasvua, niin ne on nyt kaupan parissa 3-2 jo tällä hetkellä. Niin. Eikä ne sitten lähtisi tähän touhuun, jos ei nekin kokisi tätä mielekkääksi. Niin. Sä oot varmaan, Hannu, usein urassa aikaa myös törmännyt kateuteen, ja se, miksi mä haluan tätä kysyä, niin aika usein mä kuulen semmoista, että sen Hannun pojat osannut tuosta kaupat, kun Hannu napsauttaa sormias ja kaikki tapahtuu itsestään. Mulla ei ole ihan samanlainen käsitys susta, niin haluatko tätä avata jotenkin? Joo, se on itse asiassa ihan päinvastoin, eli meillä K-ryhmässä on tämmöinen kirjoittamaton sääntö, että jokainen on oma onnensa seppä. Okay. Ja jokaisella pitää olla ne mahdollisuudet
olla menestymättä, niin me ollaan ihan samalla viivalla, siis kauppiaan lapset ja tämmöinen niin kuin nepotismia tai tämän tyyppinen homma, niin sitä ei esiinny ollenkaan meillä. Ja se on itse asiassa semmoinen, mikä Keskolla on tosi tärkeä niin kuin yhtiönäkin, että kun on hyvä kaveri, joka näkee, että se on kehityskelpoinen, niin sillä annetaan mahdollisuus. Mutta jos mä katson vaikka omaa elämää, niin silloin kun mun isä oli aikanaan kauppiana ja mäkin olin sitten tietenkin osakkeenomistajana, niin 28-vuotiaana lähdin sitten pois tästä perheyrityksestä omaan yritykseen, niin mä jouduin siis vapaaehtoisesti, mutta katkaisemaan kaikki taloudelliset siteeni perheen. Eli silloin mentiin hakemaan sitten lainat pankista ja muistan aikanaan, itse mä otin silloin Lahteen varten 10 miljoonaa velkaa, eli tietenkin se oli markka, oli valuutta, mutta en tiedä, miten se vastaisi tämän päivän euroissa. Eli sä et saa esimerkiksi lainata sun pojalle rahaa, kun se perustaa kaupan? Saa, mutta emme tehdä sitä. Ei, tai kyllä saa lainaa, jos haluaa, mutta se ei ole tämä pelihenki, vaan se, että kyllä jokainen niin kuin itse hoitaa omansa. Niin, omat riskit. Vaikka nyt puhutaan nyt vaikka tästä mun toisesta pojasta, joka nyt on kauppiana, City Market-kauppiana Salossa, niin kyllähän itse meni ensin Hämeenlinnaan ja pisti siellä kaupan kuntoon ja sitten sen jälkeen niin Salo ja siellä remontoi tällä hetkellä. Että voisin väittää, että kauppiaan lapsella on jopa hiukan vaikeampaa se tie kuin muilla, mutta on luonnollista tietenkin, että kauppiaiden lapset on monesti kauppia, kun he on tätä happea hengittänyt koko ajan ja elänyt tätä elämää, niin samalla tavalla kuin useasti hammaslääkäriä lapsista tulee hammaslääkäreitä vanhempien takia tai aika paljon opettajat, jos heillä on lapsia koulutuksessa, niin tulee opettajiksi. Että on paljon tämmöisiä esimerkkejä, että sama työ jatkuu niin kuin suvussa tai perheessä, niin on hyvin luonnollista tietenkin, että se kauppius jatkuu, mutta sitten ei ole mitään niin kuin etua siinä kohtaa, kun koittaa päästä eteenpäin, että ne omat näytöt on niin kuin ihan älyttömän tärkeitä. Ja muut arvioi sitä, että sähän et itse arvioi sitä. Että meidänkin tapauksessa tietenkin sitten Kesko määrittelee, että ketä on sopiva mihinkin kauppapaikkaan ja semmoinen kasvun polku kun tehdään, niin kyllä se samassa jonossa ollaan siellä kuin muutkin. Niin. Toinen poika on kauppiana tuolla Salossa ja Oskari opiskelee tuolla Helsingin yliopistossa vielä hiukan opinnot kesken, mutta ovat kaupassa nyt töissä kummatkin ja kyllähän se säälittävää jotenkin on, että kyllä me koko ajan jutellaan kaupasta. Niin. Meillä oli yksi hauska itse asiassa viime isänpäivä oli hauska tilaisuus, kun mentiin syömään ja sitten tämä toisen pojan nykyinen kiilattu, niin taitaa vähän mitata, että kuinka kauan meillä menee ennen kuin me puhutaan työasioista. Mäkin koitan sitä aina, kun meillä on nyt koiria, kaikilla on koirat talouksessa, niin mä sanoin, että jaha, mites koirat voi ja ilmoja on pidellyt ja semmoista, niin sitten se sanoi yhtäkkiä, että nyt tuli ennätys, että 42 minuuttia meni, että puhutaan, kun yleensä se on 5 minuuttia. Niin. Mutta sitten semmoinen, mistä mä aina haluaisinkin puhua ja kannustaa yrittäjiä on se, että kun moni sanoo, että ei pidä lomia, niin siitä mä en ole antanut, niin kuin, että kyllä mä lomat pidän. Tämä on hieno nosto. Meidän toimialalla on semmoinen hyvä puoli, että meidän vastapuoli, eli teollisuus, niin ne on käytännössä aina heinäkuussa niin kuin lomilla. Joo. Ja sitten meilläkin on nyt, kun meillä on nyt jo 150 työntekijää tuossa kupittaa sitten elintarkepuoliin. Mä oon niin kuin nyt vanhemmit ainakin miettinyt, että ei se voi olla niin, että mä oon täällä niin kuin nakkiin laittamassa hyllyyn sitten, että kyllä mä pidän lomat. Joo. Ja aika monet yrittäjät hiukan niin kuin prassailee sille, että ne ei ole niin kuin lomia, niin sitten monta kertaa, kun näkee ne tyypit, niin pitäisi sanoa, onko se niin kuin miettinyt, että kannattaisiko sun pitää vähän lomaa. Mä oon täysin samaa mieltä tästä aiheesta. Että semmoinen niin kuin kehuskelu sille, että ei pidä lomaa, niin se yleensä voi tarkoittaa myös huonoa johtamistaitoa ja delegointikykyä ja tämän tyyppistä. Juuri näin. Ja sehän tarkoittaa sitä, että sä et ole osannut sitä sun yritystäsi. Joku voi tästä loukkaantua, kun mä sanon tämän, mutta mä sanon tämän silti, että jollet sä voit koskaan pitää lomaa, niin sä et ole osannut silloin sitä sun yritystäsi johtaa niin, että sulla olisi siellä riittävästi katetta, että sä voit pitää sen lomaa. Joo, ja sitten varsinkin pieni yrityksiä. Mä tiedän, että niin kuin mulla on kauhean sympatia tämmöisiä niin kuin pieniä, kukkakauppias, kenkäkauppias, tämmöisiä, joilla ei ole sitä reserviä. Joo. Ja aina välillä on harmitellutkin sitä, että kun me tiedetään, että maanviljelijä menneinä vuosina, että jos tuli paljon rukiita, niin valtio viljavarasto osti ne, mutta mihin se kenkäkauppias myy kenkänsä, jolle ne mene kaupaksi. Ja ne kukkakauppiat joutuu painamaan pitkää päivää viikonloput siellä, että kyllähän yrittäminen on, varsinkin nämä pienyrittäjät, niin se on kovaa hommaa. On. Se on, ja mä olen itse asiassa pienyrittäjän kanssa tehnyt 15 vuotta töitä, ja meillä on tälläkin hetkellä yli 1,500 pientä pienyritystä asiakkaana.
tiedän sen arjen tosi hyvin, mutta sieltäkin kyllä on niitä, ketkä sitten pitää ne lomat, että esimerkiksi mä asun Piikkiössä, niin kotit kukkakaupan, niin siinä on joka heinäkuussa lukee siinä ikkunassa, että lomalla. Et kyllä se on tosi tärkeää, että se henkinen jaksaminen ja fyysinen jaksaminen, ja kyllä se tarvii myös lepoa se keho ja mieli. Piikkiössä nyt uusi supermarket-kauppa, sehän on meillä ollut aikanaan Sampsamäki töissä, ja näin hänet tuossa just katteli sen silmäpusseja, mitä siinä nyt oli, niin sanoin Samsalle, että nyt olisi varmaan loman aikaa, että kun on joutunut remontti tekemään kaupassa, ja se on aika raskasta aikaa näiden remontit, ennen kuin ne kestää niin kauan. Joo. Tuli hyvä kauppa. Joo, ja hän on tosi hyvä kaveri. Tämä vie tähän kouluttamiseen, mistä mä tykkään puhua aika paljon, niin hänkin oli meillä töissä 9 vuotta, ja sitten hänen lankomies, joka nyt aloitti kanskauppiana, niin oli meillä 28 päivää vaille 10 vuotta, että he on ollut kummakin tämmöisessä kauppiaskoulutusohjelmassa mukaan, niin se vie aikaa. Joo. Että se ei mene sillä tavalla, että tullaan kauppaan ja sanotaan, että mä haluan kauppiaksi opiskella ja että ollaan vuosi siinä, niin mä sanon, että se on minimi 5 vuotta, ihan minimiaika. Joo, kyllä se, se on niitä, kun alussa sanoitkin, että täytyy olla valmiiksi niin katsoa pitkäjänteisesti sitä hommaa. Niin. Mutta on se vähän jokaisessa yrittämisessä niin, että ei se, jos yrittäjäksi lähdet johonkin hommaan, niin kyllä ne vie vuosia yleensä ne tulokset. On tietty poikkeuksiakin, mutta näin se on. Käydään vielä lopuksi läpi, Hannu, sun vinkit, neuvot, opit, jos nyt tuoreeksi yrittäjäksi joku haluaa lähteä, niin mitä sä annat oppeina? No, kaksi ehkä tärkeää asiaa. Niin, ensimmäinen kannattaa hakeutua menestyjiä seuraa. Siis semmoisia, joilla on näytteet, ne menestyy. Ja hakeutua semmoisiin työpaikkoihin, mistä tietää, että jos mä menen tonne, niin tästä on niinku hyötyä. Että mulla on jännä tapaus. Just aloitti meillä yksi kaveri, nyt ollut meillä kuukauden töissä, joka hän oli saanut noin Terevän Pekalta vinkin hyvältä kokkiystävältäni, että kun hän haluaa kauppiaksi, niin hän oli kysynyt Pekalta, että mihin hänen katsisi mennä, niin Pekka sanoi, että jos sä haluat oppia kaupasta kaiken, niin soita Hannulla. Ja hän muutti Helsingistä tai Espoosta tänne niin kuin Turkuun, ihan pelkästään nyt vaan sen kokemuksen takia, että hän tuli meille töihin. Okay. Ja mun mielestä se on niin kuin valtava panostus niin kuin työhön, että haluaa oppia asioita. Ja hänenkin kanssa on nyt keskusteltu tässä, että tämä on pitkä tie, että kun sä lähdet tähän. Ja ongelma on tietenkin se, että varsinkin korkeakoulupuolilla on se ongelma, kun niiden muut kaverit pääsee niin kuin jo hommiin ja sitten ne alkaa tienaamaankin aika hyvin ja niillä on viikonloput vapaana ja meillä ei ole tarjota semmoista konseptia. Että meillä se Eldoradon pää, niin se on niin kuin aika kaukaa. Että joutuu valtavasti tekemään töitä ja valtavasti käyttää aikaa siihen niin se on yksi meidän alalle, mikä täytyy niin kuin muistaa, kun tulee kaupa-alaan, niin tämä on eri juttu. Tätä ei voi hoitaa samalla tavalla kuin muita hommia. Tämä en ainakaan tiedä, että joku olisi menestynyt sillä tavalla, että mennään aamulla 8 ja lähdetään 3 pois ja todetaan, että tällä mennään. En tunne yhtään tapausta. Eli se, että hakeutuu hyvin paikkoihin, harjoittelupaikkoihin, se on tärkeää. Mutta sitten toinen asia, mikä mun mielestä niin kuin erityisen tärkeää, on se, että ei saa olla negatiivinen. Eli semmoinen negatiivisuus tuo työpaikoilla, niin se on niin kuin raastavaa, että jos joka maanantai-aamu joku tyyppi tulee ja hiukan negatiivisella moodilla päällä, niin se on niin kuin koko työyhteisöllä huonoa. Ja se vie energiaa kaikilta. Että kyllä mä niin kuin lähtisin siitä, että jos lähtee yrittämään, niin sun täytyy olla aika positiivinen tyyppi. Ottaa vastaan kaikkea vähän hymyille, mutta et sä et voi niin kuin negatiivisuudella. Sen merkitys on niin kuin tosi iso. Et ei ne pääse eteenpäin työyhteisöissä, ei ne saa työkavereita, et sä saa asiakassuosioa. Että se negatiivinen asenne niin kuin, ja yrittäminen, en tiedä oikein missä semmoinen niin kuin toimisi. Eikä niistäkään kauheasti esimerkkejä ole. Ei. Eli hakeudu menestyjä seuraa ja ole positiivinen. Joo, ja sitten nimenomaan, että jos kokee niin kuin semmoista niin kuin negatiivisuutta, niin ei kannata mennä semmoisiin tilaisuuksiin. Että esimerkiksi mä tiedän, että on jotain semmoisia kollegoja esimerkiksi, jotka on koko ajan niin kuin ajattelee joka asiasta negatiivisesti, niin mä en edes mene semmoisia tilaisuuksia, kun mä tiedän jo etukäteen, että toi
ei johda mihinkään hyvää. Että sekin aika kannattaa käyttää johonkin paremmin. Sitä omaa aikaa kannattaa niin kuin arvostaa aika paljon. Mahtavaa. Oli erittäin mielenkiintoista jutella sun kanssa yrittämistä. Kiitos. Kiitos kutsusta. Kiitos. Tagomo muuttaa yrittäjän elämää.